Motivoiva A-Englannin New Insights-sarja tulossa lukion uuteen opetussuunnitelmaan. New Insights on saatavilla painettuna ja digitaalisena. Digikirjasta löytyvät kaikki tekstit ja tehtävät digitaalisessa muodossa sekä niihin liittyvät videot ja äänitteet. Painetun kirjan käyttäjä saa videot ja äänet käyttöönsä kätevästi Otso-sovelluksen kautta. Myös sanastot löytyvät nyt äänitettyinä. Opettajan työtä tukevat digiopetusaineisto, esitysmateriaali, digikokeet sekä abittikokeet. Digiopetusaineisto on suunnattu digikirjan käyttäjälle. Sieltä löytyvät kaikki opettajan tarvitsemat lisä- ja tukimateriaalit, ja mukana on myös hyödyllisiä opetusvinkkejä sekä kielioppidiat. Esitysmateriaali on suunnattu painetun kirjan käyttäjälle, ja siinä on sama sisältö kuin digiopetusaineistossa. New Insights motivoi englannin opiskeluun. Kirjan tekstit ovat autenttisia ja ne edustavat eri tekstityyppejä. Mukana on muun muassa kirjallisuusotteita, artikkeleita, podcasteja ja blogeja. Mielenkiintoiset videot puhuttelevat nuoria ja avaavat uusia näkökulmia englannin opiskeluun. New Insights rohkaisee opiskelijoita puhumaan, kuuntelemaan ja kirjoittamaan englanniksi. Monipuolisissa tehtävissä harjoitellaan vuorovaikutustaitoja ja tutustutaan laajasti erilaisiin tekstityyppeihin. New Insights auttaa eriyttämään. Lukujen Wordwise-tehtävät laajentavat sanastoa. Grammar-osiossa eritasoiset tehtävät on merkitty selkeästi. More Advanced-tehtävät ovat kaikkein haastavimpia ja soveltavimpia. Do-it-yourself- ja Create-tehtävissä opiskelijat toteuttavat tehtäviä omien taitojensa ja kiinnostustensa pohjalta. New Insights valmentaa alusta asti ylioppilaskirjoituksiin. Monipuoliset teksti- ja tehtävätyypit totuttavat opiskelijan ylioppilaskirjoitusten aineistoihin ja tehtäviin. Itsearviointitehtävillä ja kertaavilla tehtävillä opiskelija oppii arvioimaan omaa osaamistaan. Kielioppiosion itsearvioinnit saavat opiskelijan pohtimaan omaa osaamistaan ja kehityskohteitaan. Näiden kehityskohteiden tutkimisessa auttaa myös Learning to Learn-osion kieliprofiili ja opiskeluvinkit. Jokainen luku alkaa Learning Objectives-osiolla, jossa määritellään luvun tavoitteet ja laaja-alaisen osaamisen alueet. Otavan OPE-palvelussa voit jatkossa luoda omia opintojaksoja ja liittää niihin uuden opetussuunnitelman mukaisia moduuleja sekä omia aineistojasi. Analytiikkapalvelun avulla voit seurata opiskelijoidesi edistymistä ryhmä- ja yksilötasolla. Otavan digikokeet uudistuvat syksyksi 2021. Uusi sujuvampi käyttöliittymä nopeuttaa arviointityötäsi. Uusi Otso-sovellus ja painettu New Insights-oppikirja yhdessä avaavat opiskelijan käyttöön äänitteitä ja videoita. New Insights-sarjan takana on tuttu, monipuolinen ja asiantunteva tekijäryhmä, joka on miettinyt valmiin kokonaisuuden sinulle. Tutustu mahtavaan tekijäryhmään ja lue lisää sarjasta. Otava.fi/New Insights.